Okei, eli mä oon lähdössä nyt messukeskukseen. Siellä on tänään viikonloppuna MP-messut. Nyt on siis keskiviikko. Ja pitää tänään mennä rakentaa sinne alastulot ja laittaa hyppyrit valmiiksi ja silleen. Siihen on tuotu hyppyriä. Tuonne tulee alastulo. Tää on kyllä iso paikka. Tänne sisällä messujen ajaksi tehdään tämmönen asfaltti. Pelkästään messujen ajaksi. Joka sitten revitään pois messujen jälkeen. Aika hurjaa hommaa. Joo, nyt on torstai. Mä lähden vähän Superparkista hakemaan vauhtia ja sitten tonne messukeskukselle. Täällä on aika mielenkiintoinen keli. Ei tarvii ainakaan ulkona ajaa. Tiukkaa se. No niin, hyvää iltaa. Hyvää päivää. Haastattelussa Topi Säämies eli Pihis Tiigel. Mitä mies? Ihan jees, tulin tässä kattoon teidän showta, kun ei voi itse ajaa. Oota, keskeytys tuli. Keskeytetään hetki. No niin, jatketaan haastattelua. Jatkuu. Tilanne on täällä jo ohi. Miltä tämä sinun mielestä näyttää tää meininki täältä? Tuleeko tästä niinku mitään? Tää on yhtä sirkusta näyttäisi siltä, kun täällä on tommoset saatana... Mikähän tuo systeemi tossa? Tuo. Surman loukku, mikä se? Näyttää kyllä surman loukku. Erikoisilta kaikki täällä on. Pitkin mäkiä, pyörät ja pömpelit ja tönöttää. No niin, kiitos tästä. Nähdään ensi numerossa. Sitten pitäisi käydä vähän hyppimässä reenihyppyjä. Reenihyppyjä. Sebastian Vestari, missä sä olet ollut? Kokouksessa. Niin tietysti. Huomenna näytetään. Sulla jäi reenit välistä. Mut treenattiin jo eilen, homma hamassa. Nyt on perjantai-messut on alkanut. Tänään meillä on eka show illalla. Tässä nyt sitten päivä pyöritään täällä messuilla. Täällä on hirveästi kaikkea. Mikä täällä on menossa? Täällä on menossa tämmönen uskomaton urheilusuoritus. Hippitture. Se puhe. Pitäisikö sun laittaa sun pyörään tämmöset tuplaputket? Mä miettisin sitä visiiriin, että kun on kylmät talvet, Niin ja toi olisi kyllä hyvä. no nyt se lähtee. Pakko ostaa se. Mitä mies? Mitäs tässä MP-messu? Niin että oot ihan messuille lähtenyt. Joo, tultiin tänne vähän pyörähtämään. Ei mulla muuta. Ei muuta, kiitos. Kyllä tässä on Joonas Sali. Tonniseteli. Ei paljon irtoa. Tää huutais vaan jotakin, jolla näköinen. Kirjoittaako se kattokaa sieltä?
This guy said I had to get in the gates tomorrow to stand in the middle of the gates and they ride around me. Well, thing I don't understand, he's not afraid to do a 5 meters high jump and he's afraid to get in the cage ball. I don't get that. I don't get that. I shit myself actually to be jumping like these guys. And he's afraid to go in my thing. Eli nää jätkät haluaa, että mä huomenna menisin seisaan tonne keskelle häkkiä, kun ne ajaa sitä ympäri. Mua kyllä kuumottaa tommonen. Elikkä tuonne mun pitäis huomenna mennä seisomaan häkin keskelle. Tossa ei oo mitään tohon verrattuna. Kaitsu Rinkinen, olet nyt tullut V-logissa. Oi, siistiä. Alkoi V-logi ura. Oho. Ota vähän yläviistosta, kun mä opetan, niin ei oo niin paha, kun mä neuvot tuolla. Mut Toija menikin pistää tää. Tää on kova jätkä. Näin ensimmäistä kertaa sen, kun se veti tripla voltiin eteen. Oliko niin, eteen? Eteenpäin. Kasurilas. Katsoin Facebook-virrasta, että no nyt lähti. Aivan käsittämätön. Johonkin jäiseen alastuloon kuuluu vaan sille. Ja kaveri laskee pois. Ei tässä mitään. Oli vaan sille. Ja aivan niinku, ei oo edes niinku miettinyt, että olisi hyvä keli, ihan paska keli, semmonen älytön temppu ja oli vaan silleen, että lähti respektit. No niin, olen Imarrelta. Tuli vaan Kaitsun kehuttavaksi. Kiitos. Lähti. Tukari, mitä meillä täällä näkyy? Täällä näkyy vaikka mitä. Meillä on Diitsellä omassa harkina ja se värkkäilee kaikenlaisia nappuloita. Niin joo. Siellä on Eveliinan keikka, mutta ei meitä turtiakaan kiinnosta noin tytöt. Ei meitä kiinnosta.
tandem wheelie. Ui, mikä rikki. Teet rikkejä. Morjes! Okei, eli tänään on MP-messujen pääpäivä. Ja mun päivä alkaa sillä, että mä menen tonne häkkiin noitten häkkimiesten kanssa. Hello guys! Hello. Did you miss me? Yeah. And then you just stay still in. And then you can get the camera, you can film like this, but then never decide up like this, yourself under, how you like it. Yeah. Right? Right here! Okay, just stay there. Don't move. Okei. Tää ei oo hyvä. Ei oo hyvä. Vissi vähän kuuma. Minä moottorin perästä puhutaan, niin kyllä se on toi mun Yamaha, mutta sitten olen mulla toi Versu Vitokin, niin se on aika kova. Mene nyt huilaamaan ihan oikein. Okei, eli meillä on keulimiskisa SFT:n kanssa. Meillä on Pestrik-kisa tuolla keulimiskoneella. Esperi tekee backflipin taas. Okei, eli mä halusin ostaa krokotiilipuvun ja mä sain hyvän hinnan sillä ehdolla, että mä pidän tätä päällä. Nyt on se pääshow. Eli lauantai-päivä ja huomenna ei enää ajeta sunnuntaina, niin tänään on se pääshow. Nyt annetaan kaikkemme.